Hieno. Joo, tervetuloa korpi. Joo, kiitoksia. Korpiporolle, että on vähän tähän porotouhuun. Tuollahan meillä on niitä tarhoja, missä on suuri osa niistä, osa opilla metsässä. Joo, joo. Nämä niin sanotut turistiporot, vetoporot, niin on tuolla härkähärät, niin tuota. Näitä on tässä meillä muutama, joilla voi ajaa sitten. Joo. Ne on kesympiä. Ja tosi kesy. Elikkä poron kanssa kun touhutaan, niin äkkiliikkeet, äänet, semmoiset on. Ne säikkyy. Ne on semmoisia saalistettavia eläimiä, niin ne säikähtää kaikkea semmoista. Vaikka nämä nyt on aika hyvin tottunut, mutta keskiin. Ja poro aina takkaa, jos lähestyy, niin tytteluva kyllä pystyy tekemään näin. Pitkät on sarvet kyllä. Joo, täällä on. Osalla on jo puonut, mutta näillä härillä niin ei taho puuta ihan heti. Joo. Ja ne, niin ne kasvaa sitten uudestaan ensi kesänä. Joo. Ensi keväällä rupeaa kasvamaan ja pari senttiä vuorokaudessa parallaan. Se on melkein silmissä näkee, kun se kasvaa. Joo. Kova on vauhti sitten. Se on. Ja siinähän on se karvapäällinen on se. Joo. Paljon teillä on poroja täällä? Niitä jonkun verran on tuolla. Tuossa katsottiin, joo, että siellä on varmaan joku 100 kappaletta. On, on niitä siinä, ne on useampi tarha tuossa. Niin. Joo. Onko ne kesällä vapaana ihan sitten? Joo, ne on 2 kertaa vuodessa otetaan tänne. Joo. Millä ihmeellä te keräätte ne tuolta luonnosta sitten? No siellä vaan, siellä vaan aitauksia on ja sitten ajamalla ja sittenhän siellä on semmoisia johtoja poroja, että niissä on tutkapannat, me tiedetään missä ne on. Ja niin mennään sille alueelle ja siinä on isompi partti sitten ja ruualla houkuttelemalla ja ajamalla sitten saadaan ne. Joo. Talvella, nyt kun nyt on just tuotu niitä tänne. Joo, tietää, että se on ruokaa missä, lähellä. Niin, missä ne on ollut ja tottunut olemaan. Niin ne. Aina tulleva. Semmosta siinä on se kierto. Ja eli tässä huhti-toukokuulla on se vasomissa aika sitten nuo fiimeilit sitten. Vaatimet, ne tekee niitä. Joo. Kyllä. Vasoja siinä. Täällä on 5. vuosi menossa Oskulla. Joo. Oskulla, että sinne menee semmoinen 4-5 vuotta kun ajoporossa. Joo. Koulutetaan kyllä ja totutetaan. Sieltä ne niinku valikoituu semmoset hyvätahtoiset porot sitten. Joo. Tää kyllä näyttää aika hienolta. Ja osa kun menee tarhaan, niin lähtee eri suuntaan ja toiset tulee sitten heti. Sitten varsinkin tottunut, jäkälähän se on kova. Joo. Paljon menee jäkällä aina vuodessa. Joo, heinäähän ne sitten syö täällä tarhaan. Ja lehtikerkkuja ja tämmöistä hänet syö. Joo. Älä mene suoraan taakse. Little sideway. No niin, nyt voi varmaan tulla siitä. Kivittämään. Ja yeah, here in the side, not back. Here in the side. Aside. Yeah. No. Moi. Hello, nonin. Silito. Yes, no. Sillä on pehmy, nyt on talviturkki. No kyllä. Se on semmonen oikein pehmy ja ajan himas, juhussu. Ja lämmin. Jenamin. Wow. No niin. So handsome. Diba? Ayan. Hello, Raymart. Ayan ang aming usap. Tatakay na kami ngayon sa reindeer. Ayan. Ayan si tatay ang aming. Mitä se menee kiinni noihin valjaihin? Tai tuonne? Joo. Aisat ja joo, pannaan noihin lenksiin sitten. Pangalawang sakay na namin. Tässähän voi antaa vähän, kun haluaa syöttää. Pitää. Noi, on kova nälkä. On oikein. Noi. Kaikki kelpaa. Nyt loppu jo. Nyt loppu. Ei oo enää. Haistaa hyvin. Hyvin haistaa. Tässä on. Kaya ulit kami ngayon. Okay. It's actually more food. Ganda diba?
Niin, nyt on tyhjä on jo, ei oo enempää. Niin, tää on hyvin tarkkaan. Joo, vielä vaikka taskusta löytyy vielä jotain herkkuja nyt sitten. This my video is live now. Okei. Wow. Ja hold properly, ja. Wow, menino. Ayan, mga pusitos. Pakainin. Mapusungkitin, ha? So easy, so sarbit. Niin, tyhjä on, ei oo nyt yhtään enää. Sinä vaan haluat kiireen läpi. No niin, herkkuja. Ui hyvä. Porohan pystyy vetämään ihan päiväkausia, ennen on ihan rahtia ajettuja. Just joo. Onko ne normaalisti aina yksi poro vai voiko niitä olla useampia? Juu, raitoon voidaan laittaa, niin silloin voi olla ihan jos kuinka monta. Panna vaan naru väliin. Ja... Okei, okay, joo. Ja. Nyt on lähössä jo. No niin. Noin. Niin, sillä voi istua. You want that back? Joo. Miten pitkä tämä lenkki on tässä? Se on pari metriä tuosta. Joo, joo. Miten tämä mennään tuu, kun me... Yhtä aikaa voitte olla ja... Joo. Ja sitä voidaan vielä ottaa pikkulenkki tässä ja kuvata. Joo, tätä. Otetaan yksi kierros sillä, että mä oon kyyvissä ja toinen kierros sillä, että mä kuvaan sitten, kun menee ohi tästä niin, vaikka. Niin, sitä voidaan tuossa sitten pyöritellä vaikka... Joo. Ja aloitustahan, jos tuonne menee kuvaamaan vähemmäksi päähän, niin... Joo. Voi sillä hittavalla. Joo, otetaan vaikka tästä nyt heti aloitus sitten. Okei. Okay. Yes. No niin. Nice. Video on. Okay, now I try to make it sure. Rolling. With you now. Ay, nagda-drive na kami. Oh, beautiful. Joo, jäkälä tulee ulos. Yes. Oh,
this little bigger reindeer. Yeah, it's more bigger. Ups! Hän tuo erikoinen kyyti on. Okei. Mä menen tuonne matkan varrelle vähän sen. Mä haikalla love life!